se sun hiukset, onks se sun silmät, vai onks se sun kollageen? Ilman sua osa olla en. Sun iho on samettinen, se on silkki, onks se kollageen? Arvasin sun iän 20 vuotta alakanttiin. Silitin sun poskeen, etkä sä pistänyt hanttiin. Silkki, samettiin, yhdessä vaan alettiin. Hyllyssä paketti, siinä salaisuus on salettiin. Tämä on SkinGain. SkinGain on uusi luonnonmukainen keino hidastaa ihon vanhenemisprosessia. SkinGain koostuu 2 ainutlaatuisesta kollageenin yhdistelmästä. Kollageeni on luonnollinen proteiini, jota iho tarvitsee. Ilman sua osa olla en. Onks se sun hiukset, onks se sun silmät, vai onks se sun kollageen? Ilman sua osa olla en. Sun iho on samettinen, se on silkki, onks se kollageen? Hei hei hei! Onks sun kaikki hyvin? Ei tässä mitään.